Seuraavaksi meillä tulee puhumaan Pasilaisen Simajengi, Helsingin luonnontiedon lukija, Suomen lukiolaisten liiton Helsingin piirin piirihallituksen jäsen ja Ruudin ydinryhmän jäsen. Tervetuloa! Hyvät mielenosoittajat! Minun nimeni on Pasilaisen Simajengi, olen toisen vuoden opiskelija Helsingin luonnontiedon lukiosta. Mun kouluhistoria alkaa Kiinasta ja ajattelin kertoa siitä vähän, jotta saatte jonkinlaisen käsityksen siitä, miksi mä ylipäätään heiluntain kaltaisessa mielenosoituksessa eikä ole tällä hetkellä esimerkiksi koulussa opiskelemassa. Aloitin kouluni Kiinan Xinjiangissa, jossa yli 50 oppilaan luokat oli ihan normaali juttu. Omalla luokallani oli 52 muuta ekaluokkalaista ja meitä opetti yksi opettaja. Opittavaa oli paljon verrattuna ensimmäisen luokan oppimäärään Suomessa, ja resursseja liian vähän huolimatta lukukausimaksuista. Jätin ensimmäisen luokkani kesken ja muutimme perheeni kanssa Suomeen. Muistan riemun ja positiivisen yllätyksen määrään, kun näin värikkään ja valoisaan luokkani, jossa oli 7 oppilasta ja 2 opettajaa. Oli vaan mitä ihmettä, eikö se ole läksy ekalla viikolla? Opin 9 vuoden aikana rakastamaan Suomea ja sen kieltä ja jopa kouluruokaa. Opin sen, ettei pakottavalla opita yhtään mitään. Ja mikä tärkeintä, opin, että minun ei tarvitse hyväksyä kaikkia, mitä minua 30 vuotta vanhemmat harvaantuneet setämiehet sanoo. Joskus en käsitä itsekään, miten paljon ovia suomalainen koulumaailma on avannut minulle. Jos asuisin vieläkin Kiinassa, en voisi pukeutua niin kuin haluan. En voisi puhua itselleni tärkeistä asioista, eikä minulla olisi mitään unelma-ammatteja, vaan luultavasti opintojen jälkeen päätyisin tekemään työtä juuri sille samalle valtiolle, joka on niin pitkään sortanut minua ja minun kansaani. Siksi haluan kouluttautua Suomessa, jotta voin tehdä täällä työtä suomalaisen yhteiskunnan eteen. Koska se on tarjonnut minulle niin paljon mahdollisuuksia menestyä, oppia ja vaikuttaa. Nyt kun hallitus näyttää leikkaamaan koulutuksesta ilman huolen häivää, niin en voi olla miettimättä, että ymmärtääköhän ne siellä, millaisia seurauksia häikeilemättävästä leikkauspolitiikasta voi tulla. Miten ajattelemattomia aikuiset ja ironisesti kyllä akateemisesti koulutetut ihmiset voi olla? En tiedä teistä, mutta ei koe maailmalla riehuvia terroristijärjestöjä turvallisuusuhkana. Minulle turvallisuusuhka on enemmänkin sitä, että maamme päättäjät riistävät minulta oikeuden kouluttautua niin, että voisin tulevaisuudessa laillisin keinoin taistella näitä terroristijärjestöjä vastaan. Ja nyt todettakoon, että jo riittää vatulointi. Me ollaan vihaisia kansalaisia, joille ei enää kelpaa mikä tahansa. Me ollaan täällä kritisoidaksemme ties monennetta kertaa hallituksen jatkuvaa mokaamista ja hävyttömyyttä. Erityisesti sitä tapaa, millä pääministeri Sipilä näyttää rankaisevan kaikkia muita paitsi itseään omasta osaamattomuudestaan. Sori vaan, Juha. Tieto ei tule kirjasta pantaamalla. Sitä saa myös keskustelemalla, etsivällä, erehtymällä, väittelevällä. Ja tämä kaikki vaatii aikaa. Jos peruskoulujen ryhmäkoot kasvavat entisestään, mitä luulet, että käy kuin yli 30 hikistä hormonihydrää pakataan samaan tilan ilman mahdollisuutta yksilölliseen opiskeluun? Saatika sitten 52. Ei me kaikki olla samanlaisia. Jokoon mahtuu monenlaisia oppilaita ja opiskelijoita, joilla on eri tarpeet. Joillakin voi olla keskittymishäiriö, toinen ei osaa suomea, kolmannella on lukihäiriö. Jotkut oppii asiat parhaiten lukemalla äänen, ja toinen tarvitsee hiljaisen luokkahuoneen ja opettajan äänen. Äänen, josta ei kuule opettajan mahdollisuutta, turhautuneisuutta, paniikkia eikä suuttumista. En voi tarpeeksi korostaa, että koulutuksesta leikkaaminen on tulevaisuudesta leikkaamista. Kukaan ei halua leikata tulevaisuudesta. Se on asia, johon meillä kaikilla on jonkinnäköinen luotto. Eikä ole oikein, että hallitus sanelee meidän miljonäärin tapaa, jolloin ne aikoo pilata tämän luoton, pettäen samalla kaikki tehdyt lupaukset. Kiinan tie on myös meidän tiemme, jos asialle ei tehdä jotain. Kiitos.